Juu, lähdetäänpä ottamaan tässä tuota niin, niin ottonumero. Olisiko tämä nyt viides otto tässä, niin tuota, lähdetäänpä harjoittelemaan tämmöistä kappaletta, niin tuota, olkaa hyvät. Come on, everybody. Ooh yeah. Ooh yeah. Meikäläisen kokkaus on mitä on. Lopputulos. Odottamaton. Lihaa, kalaa, kanaa, munaa, aurinko. Tunaa, sotkua tulee ja läppä lentää. Kaikki on hyvä, paitsi maksa ei sentään. Nainen, äänestä minua. Minä palvon sinua. Miehenkin ääni on tärkeä. Näin pääsen lähemmäksi kärkeä. Oli tulos, hyvä taikka vaisu. Palkinnon antaa kaisu. Ooh, yeah. Come on, baby. Light my fires. Oh, yeah. Juu. Että tämmöstä hommaa tällä kertaa, niin ei muuta kuin muistahan äänestää semppiä.